tuotanto on aina tuotanto. Se on todellakin iso palapeli, joka pitää jotenkin laittaa kasaan ja tuntuu, että se kasaaminen tapahtuu aina sen tuotannon aikanakin, että se pystyy kaikkea edes tekemään etukäteen. Tai sitten on aina asioita, mitä jää korjattavaksi vielä jälkikäteen. Että se on niin kuin hemmetinmoinen prosessi tehdä elokuva. Meille tavanomaisen mukaisesti niin tämä lähti sitten aika nopeasti käyntiin, kun lähdettiin työstämään niin sanotusti. Että Veera oli useamman vuoden reenannut luistelua tätä roolia varten ja sitten toisaalta venäjän kieltä. Ja sitten kun kyllä levitys alkoi olemaan sillä, että sitten ei tarvinnut enää niin koko päivätyöksi stressata, niin sitten tehtiin vaan päätös, että nyt se on tämä vuosi, kun sitä lähdetään tekemään. Ja tuolla on ihan hyvät pakkaset ja sitten mulla on nämä makkarakuoret ja no se menee vähän pikkuhiljaa impron puolelle. Täällä ei oikein ole valoa enää kohta koko luistiradalla ja mä en tiedä, tuotannon lamput ei taida enää toimia tuolla pakkasessa ja me mennään niillä mitä on nyt. Me keskusteltiin aika paljon pohjalla siihen, mitä haluttiin ehdottomasti tähän elokuvaan, mitä ei haluttu ja minkälaisia mahdollisuuksia siinä voisi olla ja niin ja näin. Ja Veera sai aika vapaat kädet sit sen kanssa ja sitten muutama kommentointirundi tehtiin sillä, että mä annoin notesia, mitä mä halusin enemmän sinne tai vähemmän sinne. Ja tämä elokuva käsittelee aika tulenarkoja aiheita, mitä meidän käsikirjoittaja, päänäyttelijä Veera Vilo aika hienosti kokosi käsikirjoitukseen ja sitten kun käsikirjoitusta lähdettiin purkaan kuvaajan ja muun tiimin kesken, niin sinne luontaisesti löytyi vielä lisää juttuja ja on aika mieletön kokonaisuus jotenkin, että mitä on saatu tuupattua niin täyteen kaikki semmoisia polttavia aiheita ja sitten toisaalta tehty urheiluelokuva, missä mennään aika syvälle sinne urheilijan pääkoppaan myös ja katsotaan lajiurheilua ja sitten niitä jäähalleja esimerkiksi niin näytetään vähän eri valossa kuin muissa jääelokuvissa aikaisemmin ollut. Mut pyydettiin tähän mukaan sen pohjalta, että mulla on luistelutaustaa. Eli olen harrastanut muodostelmaluistelua lähes koko elämän, lopettanut siinä 2013 vuonna. Ja ihan ollut menestyksekästäkin, että 1 Suomen mestaruus ja 1 maailmanmestaruus löytyy. Kun Veera käsikirjoitti, niin vähän siis niin kun periaatteessa tarkistin, että siellä on sitten ne luistelujutut niin kuin oikein. Että siellä ei niin kuin olisi just mitään vääriä termejä tai jotain vääriä juttuja, niin kuin, että mitkä ei ole mahdollisia tai miten ei sanota vaikka luistelussa. Tätä on odotettu. Tämä on ollut varmaan kuitenkin tavalla tai toisella päässä niin kuin viimeiset reilu 4 vuotta. Nyt on H-hetki, niin on kyllä. Me ollaan hierontakoulu Atlaksessa ja meillä alkaa tänään täällä eka kohtaus. Se on tämmönen urheiluhierontakohtaus, missä mun hahmo käy avaamassa vähän nimeä. Mä oon nuoruuteni viettänyt Olarivoimistelijoissa. On joukkuevoimistelun maailmanmestari vuosimallia 2008. Samana vuonna voitettiin maailmankappi. 2005 on ollut Junnu maailmanmestarijoukkueessa mukana kanssa. Ja kyllähän se oli se kipinä, miksi tällaista lähdettiin tekemään, niin se, että on itse nähnyt sen maailman. Että siellä on omakohtaista kokemusta ja sen lisäksi siellä on asioita, mitä on kuullut, nähnyt ja mistä on kuullut huhuja ja sitten tietenkin on kiinnittänyt huomioon lehtiartikkeleihin ja dokumentteihin ja kaikkeen, niin oli pakko purkaa ne asiat johonkin. Tämä elokuva on semmoinen kollaasi estetiikkalajien urheilijoiden tarinoita, jotka on tehty fiktiiviseen muotoon ja se käsittelee naisurheilun sitä karua puolta. Yes. Siinä aika hyvä. Alkaa sitten laita käsiä tuohon niinku vikiin. Yes. Ja olkaa hyvä. Блядь, это пиздец. Мои ноги отваливаются. Корова, блядь.
Ja päälle. Ja sisään. Kyrsyästä hieman oppineena ja kasvaneena, niin tajuttiin tätä leffaa tekemään lähtiessä, että tarvii ehkä vähän paremmin olla etukäteen selvillä, että minkälaisia kuvia lähdetään hakemaan ja muuta. Ja me sitten meidän kuvaaja Mikko Kaurion kanssa aika perusteellisesti sitten blokattiin ja nopeasti kuvakäsikirjoitettiin koko elokuva ja sitten huomattiin siinä kohtaa, että mitä juttuja niin kuin ehkä tarvii vielä käsikirjoituksesta myös hioa ennen kuin voidaan lähteä kuvaamaan. Ja se oli todella hedelmällinen osa meidän prosessia. Ehkä ihan jos miettii prosessina, niin tässä me käytiin aika paljon tarkemmin sitä kässäriä etukäteen läpi ja sitä leffan tyyliä niin kuin kuvauksen kannalta. Mitä sitten tavallaan Kyrsyässä ehkä ne asiat syntyi vähän enemmän siinä tehdessä. Ja silleen, mikä on ehkä ihan luonnollistakin, että jos et sä oot tehnyt niin kuin ennen, niin sitten tavallaan muotoutuu se yhteistyö siinä tekoprosessissa. Meillä oli tavallaan niin kuin aika lyhytkin ennakkotyö. Me istuttiin 3 päivää pöydän ääressä ja käytiin kässäriä läpi ja se oli sitten niin kuin ihan oikeasti 3 päivää. Siinä ei paljon taukoja pidetty muuta kuin välillä nukuttiin ja välillä vähän syötiin ja sitten kun ei enää aivot toiminut päivän päätteeksi, niin sitten katsottiin vähän refeleffoja vielä siihen. Se on aika semmoinen intensiivinen esituotanto, jos näin voi sanoa. Se oli kyllä mielenkiintoista sitä kuvakäsikirjoitusta työstäessä, että kun oltiin löydetty Kyrsyn myötä se meidän tapa toimia ja jollain asteella täytetään toistemme lauseita ja muuta, niin hyvin luontaisesti niin kuin dialogikohtaukset ja muut jotenkin blokkaantui, mutta sitten nämä luistelukohtaukset olikin asia erikseen, koska meillä ei siinä kohtaa vielä ollut selkyyttä siihen, että tuleeko joku stuntti mahdollisesti tekemään Veeralle jotain vaikeampia kuvia. Kiitos. Olemme Vanajan linnassa. Täällä on suuri säätöpäivä käynnissä. Täällä on plus 70 ihmistä paikalla about ja kaikki on kaatunut ihmistä päälle, mutta hyvin meillä kai menee. Kuvausjakso tässä elokuvassa oli kyllä erittäin raastavan raskas. Täällä käy. Ja pitkä ja hajanainen. Ja sille ei oikeastaan voinut mitään, koska me tajuttiin, että me kuitenkin tehdään pienemmän budjetin, ehkä vähän arthousea, indie-leffaa ja sitten kuitenkin meillä oli 76 lokaatiota vai mitä, se oli jotain ihan järkyttävää. Ja se oli asia, mitä ei ehkä ollut käsikirjoittajana ihan miettinyt loppuun asti. Se on mun oma mitani vuodelta 2008 Prahan maailmankapista. Silloin vähän jumppailin. Hämeenlinnassa kuvattiin Vanajan linnassa isoja joukkokohtauksia. Siellä oli varmaan lähemmäs 100 avustajaa. Niin tämä on yksi asia, mitä mä oon jännittänyt tässä elokuvassa, nimenomaan nämä joukkokohtaukset, että miltä ne tulee lopulta näyttämään. Koska ensinnäkin että niitä avustajia sai todellakin haalia ihan pilvin pimein, että saa edes jotenkin pystyä näyttämään, että täällä on ihan rutosti ihmisiä. Piti käydä läpi kaikki harrastajateatterit ja ihan kaikki sukulaiset ja ystävät ja kaikki akitoida paikalle. Mutta tavallaan, että eka tietenkin lähestyen tämmöisiä isompia ryhmiä, esimerkiksi urheiluseuroja tai harrastajateattereita, että saisi niin kuin yhdellä puhelinsoitolla tavallaan kerralla liikkumaan isomman joukon ihmisiä, kun sitten käydään oman puhelinluettelon läpi yksi toisensa jälkeen, että tuutko avustaa. Päivä on ollut niin jotenkin all over the place, että ei olisi kerennyt miettimään, mutta nyt kun alkaa miettiä, niin alkaa hikoiluttaa aika paljon. Tää jotenkin pitäisi puhua montaa kieltä ja olla hirveä tunneskaala ja ahdistaa valmiuksia. Ehkä se on hyvä. Tää Hämeenlinna oli jännä keissi. Se oli meille kanssa ihan jackpotti, että siellä meillä oli varmaan isoin tiimi kerralla yöpymässä ja mulla ja Roopilla oli vielä sen lisäksi esimerkiksi lapsi mukana ja hyvä ystävämme Katja hoitamassa lasta ja ne oli isot kuvaukset. Niin me saatiin sitten Hämeenlinnan kaupungilta jotain kautta Miikka hommas. No aika tuomion saaneen koulun
Siellä oli joku isompi homevaurio toisessa päässä kouluun yhdessä siivessä, mutta sitten toinen pää oli ihan siisti ja puhdas, mutta se oli tyhjä. Niin sitten meille rakennettiin sinne vähän niin kuin semmoinen asumissiipi. Ja se jotenkin tuntuu, että näissä meidän elokuvissa on aina vähän tärkeää se, että meillä on se joku leirikoulu jossain. Ja tämä Hämeenlinna oli kyllä nyt selvästi ainakin se ensimmäinen niistä. Siellä oltiin 3 viikkoa ja tehtiin semmoisesta isosta varmaan 2 luokan tilasta niin kuin semmoinen asumistila ja siellä oli sitten soppia ja sitten muistaakseni vanhan Omena-hotellin sängyt tuotiin sinne meille käyttöön. Ja sitten siellä oli suihkut siinä päässä koulua ja puvustamot ja kaikki. Se oli hauskaa. Tai se on aina jotenkin kuvauksissa kruunaa sen kaiken se yhteiselo. Täällä me ollaan Kanta-Hämeen keskussairaalan päiväosastolla. Täällä ei ole yhtään potilaita viikonloppuna ja saadaan kuvata aika rauhassa. Tää tämmöistä siirtymää eilistä. Meillä oli 40 avustajaa ja kaikki näyttelijät tuolla Hämeenlinnassa kuvattiin kultamitalijuhlia ja nyt sitten vähän rauhallisempi meininki tänään onneksi. Otetaan yksi nopeasti. Ihan pidät samat kuvat. Heijaa. Hämeenlinnan kuvausjakson yhteydessä majoituttiin tosiaan siellä yhden koulun tiloissa ja tässä kyseisessä rakennuksessa päädyttiin myös kuvaamaan joitain juttuja. Eli siellä loppumontaasissa, kun katsellaan Jevgeni Haukan näyttelemää isähahmoa siellä poliisin kuulusteluhuoneessa, niin tämä kuvattiin esimerkiksi siellä koulun tiloissa ja sitten se vastakuva siitä telkkarista, mitä hän katsoo, niin kuvattiin myös siellä, mutta ihan toisella puolella rakennusta. Ja balettikohtauksen jälkeinen poistuminen sieltä balettisalista, niin se kuvattiin siellä koulun tiloissa myös. Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Silmäpussit kertoo totuuden. Ja nauttien. Olkaa hyvä. Hämeenlinnassa tosiaan kuvattiin useampia näitä balettikohtauksia, joihin meidän upeat suomalaiset luistelijat, näyttelijät olivat harjoitelleet yhdessä Saara Elinan kanssa, joka näyttelee tässä elokuvassa tätä balettimaikkaa. Mä oon saanut ruoskia niin kuin 5 upeata näyttelijää sillä, että ne on joutunut tunnin verran pitää jalkaansa tosi ylhäällä ja metsin saanut kävellä, mikä saa mut tunteen tosi niin kuin, tiedätkö, voimakkaalta. Se on mahtavaa kiduttaa ihmisiä. Toisaalta tää on henkisesti tosi raskas, koska mulla on henkisiä haavoja koko niin kuin mun varhaisesta balettiurasta. Niin kuin se, että joutuu niin kuin käymään läpi niitä vanhoja traumoja, niin se kyllä satuttaa. Kiitos. Vähän tankohierta nyt tossa. Ihan pikkasen, mutta ei sen pahemmin. Jesus Christ. Kipuanystistä hashtag. Yes, kipuista. Tässä elokuvassa on useampia kohtauksia, mitkä on ihan tarkoituksella tehty tavallaan peilin edessä. Tämä peili on jotenkin niin kuin se, missä se hahmo näkyy. Että se on semmoisissa niin kuin raameissa ja tavallaan toisessa maailmassa. Että oikeastaan kuvataan vaan peilin kautta, mitä tapahtuu. Haastavin oli ehdottomasti balettisali. Että miten me saadaan tavallaan ne kuvat tehtyä siellä ilman, että valot näkyy, kamera näkyy, työryhmä näkyy. Yksi, mitä mä en uskonut, että oltaisiin saatu, niin on sellainen kuva, kun päähenkilö tulee ovesta sisään. Ja se näkyy ihan silleen normaalisti, mutta sitten kaikki muu siellä huoneessa niin näkyy sen peilin kautta. Että tavallaan siinä kuvassa vaan kaikki on peiliä ja sitten siellä on yksi ovi niiden peilien keskellä. Ja sitten kun ne peilit kohtaa siellä seinän nurkassa, niin sitten me työryhmänä mentiin sellaiseen pitkään jonoon. Muistat, montako meitä oli siinä 6-7 varmaan jonossa. Saatiin just ahtauduttua silleen, että kaikki meni silleen sivuttaen siihen, että me ei näytä sieltä peilistä. Siellä on äänittäjä ääntä ja
Mä sain kameran silleen, mä aina millin siirsin, että nyt näkyy tuo jalka ja nyt näkyy tuo jalka ja koitin löytää sen sieltä. Vähän piti ottaa kaikki osia kamerasta pois, että se tavallaan menee sinne piiloon, mutta se on kyllä, en tiedä. Mä veikkaan, että moni näkee sen kuvan, niin ne luulee, että se on tehty postissa. Että sieltä on otettu pois, koska se nyt jotenkin tuntuu ainakin itselle, että se on fyysisesti ihan mahdoton kuva tehdä niin kuin tolleen kuvaustilanteessa. Pistää hymyilemään, kun miettii, että mitä tämä keskeinen kuvauslokaatio Hämeenlinnassa löytyi, koska niille, jotka on mahdollisesti katsoneet meidän edellisen elokuvan Kyrsyä Toughlandin, niin siellä tämä keskeinen kuvauspaikka löytyi mun rakkaan ystävän Matvei Ojansuun kautta. Ja tämä kerta ei eronnut juuri muulla tavalla tästä kuin, että nyt oli kyseessä Matvein isän puolelta löytyvä aivan upea tämmöinen vanhempi asunto, joka oli kumminkin semmoisessa kunnossa, kun me toisaalta haluttiin näyttää, että tämä mummu olisi moderni, itsenäinen nainen, niin se jotenkin sopii ja sitten tuli elokuvaan myös semmoinen skandinaavi-fiilis. Ollaan siirrytty Hämeenlinnassa Birger Jarlin kadulle tämmöiseen isoon puutaloon. Tää on mummun kämppä ja meidän on tarkoitus kuvata tässä nyt seuraavat 2 viikkoa niin tää isoäiti ja hänen asuntonsa läpi. Tää on vähän ollut sellainen semi-kaltoin kohdeltu tyyppi, niin tässä on niin viimeiset tulokset siitä. Sitten jos ei ole ruhjeita, niin sitten on överit, kisapakkelit tai juhlapakkelit. Mutta se on toisaalta, se kuvastaa niinku naisten urheilulajeja, että sä oot ihan murjottu, mutta sit sulla on hirveät pakkelit, kun pitää mennä. Jotenkin se asunto, kun se löytyi, niin en mä tajunnut, että se sit lopullisessa elokuvassa tulisi olemaan niin tärkeä juttu, just tämä kyseinen lokaatio, että kun siinä elokuvan alussa tulee sinne ensimmäistä kertaa, niin miten Veeran hahmo katselee esimerkiksi ympärille ja miten siinä jo annetaan ennusmerkit siitä, mitä lopussa tulee sitten portaiden ympärillä tapahtuu. Varmaan semmoinen ehkä ensimmäinen tai meidän niin kuin isoin rooli, mikä oli auki, niin oli tietenkin isoäiti. Ja se oli semmoinen, että mä olin alkanut näkee Leena Uotilan päässäni. Se rooli ehkä pohjautui mun omiin isovanhempiin ja niin kuin eritoten edesmenneeseen isoäitiini. Semmoinen niin kuin todella vauhdikas, rempseä tyyppi, välittävä. Onhan siinä taustalla se tragedia, että se tytär ja lapsenlapsi on niin kuin muuttanut sinne ulkomaille ja oma tytär on kuollut. Ja mun mielestä se tuo siihen semmoista elämän ymmärrystä, että se tajuaa, että näin elämässä saattaa mennä. Ettei se ole siitä katkeroitunut, vaan se päinvastoin se niin kuin yrittää sitten ensin tutustua siihen ja sitten luoda sille parhaat mahdollisuudet jatkaa luistelemista ja elämäänsä sitten täällä. Haluttiin isoäiti tähän, joka sitten uskottavasti kykenisi puolustamaan tätä tyttärtään siellä lopussa ja voisi olla semmoinen suunnannäyttäjä monella tapaa sitten tälle Veeran haamolle myös. Ja sitten kun tuli varmuus siitä, että ne saadaan elokuvaan, niin oltiin kyllä aika pähkinöinä ja se jotenkin mitä hän toi tähän rooliin, sanoin kuvaamatonta, koska se on jotenkin sen elokuvan sydän mun mielestä se isoäidin ja tyttären välinen kemia siellä. Se on kaikki se, mitä se Veeran haamo jotenkin tarvii ja ei ole saanut omasta perheestä. Yes, kiitos. Näyttelijät sisään. Todella hyvä. Oli jotenkin ihanaa päästä Leenan kanssa tekemään tätä elokuvaa, koska hän oli myös niin innoissaan siitä, että oli tämmöisiä vähän action-tyylisiä kohtauksia, mutta sitten oli myös paljon muuta kaikkea siinä. Oli se semmoista kyllä työstämistä legendan kanssa. Ja mä muistan, että ekat päivät oli tosi jänniä jotenkin.
On olemassa sellainen sanonta, että sun pitää tehdä itseäsi parempien kanssa töitä, jotta sä voit kehittyä, niin siinä oli semmoinen asetelma kyllä, että puski ihan täysillä itsestään kaiken pihalle, että jotenkin on toisen vertainen. Ja sitten toisaalta Leena sanoi kivasti silloin, kun vasta lopussa, että hänkin taas niin kuin pääsi jotenkin jonkun näyttelijyyden ytimeen, että ehkä Roopen työtapa tai joku oli niin uusi ja ehkä se koko setti oli niin intiimi, että siinä pääsi Leenakin tekemään taas jotain vähän uudella tavalla, kun joku hullu indie-porukka pistää sun elämän risaseksi, niin siinä voi sit löytää jotain uutta itsestään. No kyllä se, kun itse ei ole niin kauhean väkivaltaista elämää viettänyt, niin kyllä se jotenkin ensi alkuun niin kuin vähän pysäyttää, että hetkinen, että miten tässä nyt toimitaan, mutta kun se täytyy vaan ajatella ja sitten vähän miettiä, että minkälaisissa tilanteissa on itse ollut ja miten niissä on toiminut, vaikkei se nyt ihan sama toiminta varmaan olekaan, mitä ruvetaan hakemaan, mutta jotenkin se mieliala varmaan. Siitä voi jostain omista kokemuksista löytää siihen mielialaan jotain, joka pätee. Tärkeä juttu mulle tässä elokuvassa, missä näytetään aika paljon miesten tekemää kamaluutta, oli se, ettei vaan tehty niistä miehistä ainoastaan pahoja, vaikka se on niin kuin selkeä osa sitä juttua, mutta varsinkin tämä isän polku tässä, mitä Jevgenin kanssa sitten jonkun verrankin muokattiin siinä matkan varrella, että myös se mies on olosuhteiden uhri tässä isommassa niin kuin pahuudessa ja järjestelmänsä rikollisuudessa. Niin se oli tärkeää itselle, kun oli just tullut isäksi itse ja mietti sitä, että niin kuin, minkälaista esikuvaa haluaa antaa ja miten niin kuin ohjata sitä omaa pientä, niin sitten, että miten joku toinen, joka on ollut samassa tilanteessa, niin sit voi ajautua syystä tai toisesta niin kuin kohteleen tytärtään näin. Venäläinen, sanotaanko vähän niin kuin epäonninen liikemies tulee mieleen, joka on siis tämän pääosan esittäjän isä, joka sitten on joutunut tässä tavallaan niin kuin uhraamaan suorastaan oman tyttärensä myöskin niin kuin oman menestyksen vuoksi. Ja ei siinä kovin hyvinkään. Jevgeni oli ihan täydellinen tähän rooliin. Ja sitten siinä auttoi vielä se, että just kun Stace Combat on Jevgenin yksi niin semmoisia isoja taitoja, niin meillähän on sitä rymistelyä ja tappelua tässä, niin se oli sitten myös semmoinen täydellinen löytö loppupeleissä. Hän myös sitten tosi paljon auttoi mun venäjän kielen kanssa, että se oli niinku semmoista, että Jevgeni ei ollut pelkästään näyttelijä, että se oli niin kuin opas ja mentori sekä siinä taistelukoreografioiden teossa että kielellisissä asioissa, mikä on tosi tärkeää silloin, kun tehdään pienellä budjetilla elokuvaa, niin siellä ei ole 100 koordinaattoria ja opettajaa joka nurkassa, niin sitten tarvitsee moniosaajia paljon mukaan. Kiitos. Toisiin. Kiitos. Kiitos. Meidän piti saada se takki näyttämään vanhalta. Ei välttämättä likaiselta, mutta siltä, että sitä on jo käytetty nämä vuodet. Siihen kaivattiin ensinnäkin karva, ja karva ei saa olla uutuuden valkoinen. Kaivattiin Venäjän lippua, kävin painattamassa, ja sitten mä sen lipun vielä tuhosin sillä, että se näyttää, että se on ottanut jo väriä itteensä elämästä. Ja sen kanssa myöskin tehtiin semmoinen tuhottu urheilukassi. Ja painettiin myöskin takin selkämykseen tuolla Blue Signissa semmoisilla kyrillisillä kirjaimilla se Venäjän nimike sinne. Ja sama juttu siihenkin sitten. Käytiin aika perinteisiä tekniikoita, teetä ja kahvia ja jopa akryylimaaleja, että katsoin, että mikä tarttuu mihinkin pintaan siinä takissa, niin saatiin se efekti aikaiseksi niitä kuvauksia varten, mitä tarvittiin. Yes. Kiitos. Lähdetään nyt työstämään sitä kohtausta, missä meidän välillä syntyy side. Joo, odotan suuresti näitä haasteita ja kaikkia uusia seikkailuja.
Meidän kämpässä kuvataan balettitanssijan kotikohtaukset. Balettiopet? Niin, se on tälle balettiopettajalle, tälle hahmolle. Ja ehkä ensimmäinen ehto aito ystävyyssuhde, mitä tällä hahmolla on. Ja just semmonen, että tällä ei ole äiti eikä tällä ole sisaruksia, niin Saaran hahmo edustaa ehkä niitäkin sitten jotenkin, että on joku semmoinen vanhempi tukihenkilö. I have a light that I like. I don't want to lose it. Toi hahmo on käynyt läpi samat asiat kuin tää on omalla urallaan. Niin tulee ymmärtämystä jostain suunnasta myöskin. Sympatia. Mitä te kuvaatte tällä hetkellä? Sellaista aika intiimiä kotikohtausta. 2 näyttelijää. Aika staattinen, mutta tosi vaikeita asioita. Niin pitää saada just oikein. Tekee se tästä? Illaksi vielä kuule. Kyllä. Ilo irti. Must go to the police. There's nothing I can do. I don't know how you deal with this stuff back home, but in this country, you go to the police. Period. Mitä se oikeasti on näyttelijän ammatti? Varsinkin kameranäyttelijän. Niin sä istut ja odotat. Joo. Mä en ihan pääse istumaan tässä. Tämä on lähtöpäivä täältä Hämeenlinnan setiltä. Viimeinen päivä 2,5 viikon setistä. Me jäädään tänne varmaan tuottajien kanssa vielä siivoilee huomiseksi, mutta suuri osa ihmisistä on lähtenyt tai lähtee tämän päivän aikana. Vähän on tämmöiset haikeat fiilikset. Meillä taitaa olla Porin kuvausjakso 2 viikon päästä. Noin. Nyt roopetamme. Joo. Turkiksen kanssa niin tarvitsisi katsoa nyt, että mitä tapahtuu, kun tulet portaiden alapäähän. Okei. Yksi keskeinen kuvauspaikka tai kuvausalue meillä oli Ahlainen, pienekö kylä tuo Pohjois-Porissa. Siellä oli jotenkin semmoisia mestoja, mitä nähtiin aika alusta asti, että tähän leffaan voisi sopia, kun haluttiin semmoista tietynlaista lookia edustaa sitä Venäjää elokuvassa. Ei tarvinnut lähteä kuvaan jonnekin muualle, että saatiin luotua se illuusio ja sitten toisaalta saatiin aika uniikkeja kuvauspaikkoja käyttöön vielä. Ja yksi semmoinen lokaatio, mitä useampi kuukausi jännitettiin, että mistä se tähän löytyisi, niin oli se Veeran hahmon Venäjäkodin ympäristö ja sitten toisaalta se sekvenssi siellä elokuvassa, kun tämä hahmo päättää sitten karata. Ja... Kiitos. Saako yhden? Sitä on heti jotenkin ihan erilaista tehdä, kun näyttelijät puhuu eri kieltä ja tavallaan ehkä just lähtee tekemään niin kuin Venäjää Suomessa, niin se on jotenkin niin kuin tosi mielenkiintoista, että miten sen saa sit niin kuin lavastuksellisesti ja valaisun kautta ja niin kuin, miten ne kaikki elementit toimii siellä. Tunnelman kannalta ehkä leffan parhaat kuvat on niin kuin päähenkilön se Venäjän koti, missä se harjoittelee. Siellä on ihan muutama kohtaus, mutta se meni kaikki jotenkin. Vaikka se oli niin kuin haastava paikka, niin sieltä tuli jotenkin tosi hyvä. Vaikka ne oli pitkiä ja tuskaisia päiviä olla siellä pienessä tilassa. Siellä oli yksi niistä harvoista, missä kamera liikkuu. Niin kuin. Tosi semmosia, mistä päähenkilö tavallaan pakenee siinä lopussa. Niin muistan, että se on kyllä niin kuin ihan tyyliin varpaisillaan ollaan ahtauduttu ohjaaja, kamerassari ja minä ja kamera vielä johonkin nurkkaan ja sitten saatu vielä jostain jotenkin niin kuin ne valotkin vielä siihen toimimaan ja sitten näyttelijätkin tekee ihan huippuduunia, niin on silleen jäänyt kyllä mieleen sellaisena onnistumisena ja nyt kun näkee leffan, niin ne on kyllä hyvän näköisiä kuvia. Siellä oltiin vajaa viikko jossain tämmöisellä vanhalla kylätalolla, missä järjestetään juhlia ja muita ja semmoinen, jos oli tunnelmaa.
Kyllähän tää on tälleen, antaa energiaa, kun tänne tulee se nuoria, kauniita leidejä. Mutta on myös sellainen äidillinen olo, se on hauskaa. Sitä on kuitenkin ollut sellainen, että kun nuo tytöt on ollut 10-vuotiaita, niin mä oon ollut estradilla silloin. Kyseli hirveästi kaikkea. Ei, mitä sä haluat? Ihan toi yläkulma, niin kolmannesta ikkunasta, niin joo, super. Mä oon semmonen veteraani, mä oon niiden silmissä. Nukuttiin liikuntasaleissa patioilla. Mä taisin nukkua semmoisella vanhalla paksulla jumppapatjalla, mihin on tehty voltteja. Niin suoraan siitä herää aamulla kuvauksiin samalle patjalle. Joo, se oli hauska. Sielläkin kuvattiin sitten just samassa salissa ja siinä ulkona. Ja paikallinen baari tarjosi meille yhden illan ateriat ja semmoista leirielämää. Tuotannossa kävi tietenkin vielä silleen sitten, että jotenkin, koska tämä on talvielokuva, niin kaikki ulkojutut kuvattiin talvella ulkona. Ja sitten kun tuli kesä, niin siirryttiin kylmiin jäähalleihin kuvaan. Et meillä oli niinku vuoden kestävä talvi. Joo, tämä Freeskate oli hyvä projekti siinä, että päästiin kaluun niin oikeastaan kaikki Suomen jäähallit. Me oltiin Metro-areenalla ja me oltiin Ritari-areenalla, jolla on joku uusi nimi. Sitten oli pari treenihallia Espoossa, joista toinen sitten kuvasti Venäjä-hallia. Ja sitten oli Forssa-halli vielä toimi Venäjä-hallina niin kuin kilpailuihin ja niitä sitten ristivirasti ajeltiin ties kuinka paljon. Tuli jäähallit tutuksi. Se oli varmaan yksi suurimpia kysymysmerkkejä silloin, kun esituotantoa lähdettiin pyörittää eteenpäin, että mistä sitä jääaikaa sitten löytyy tai miten tämä on niin kuin toteutettavissa, koska se, että mennään kuvausryhmän kanssa sinne jäälle, niin on ihan yksi oma juttunsa, että niin kuin levitetäänkö sinne jotain vanereita tai mattoja ja ylipäätään se, että mistä niitä aikoja saa, koska Suomessa talviurheilulajit on aika suosittuja ja on ties minkälaisia remmejä, jotka vie sitä jääaikaa, niin se ei ollut ihan yksiselitteistä, että miten kuvausryhmä tulee päiväksi kuvaa jonnekin. Ja olikohan meillä sitten lopujen 20 kuvauspäivää yhteensä näissä halleissa, että se oli niin kuin myös ajallisesti iso määrä. Tämä tarvitsee enemmän tunnetta. No ihan sua. You have to work with the expression, with the feeling, like how to enjoy it more. Mun mielestä tässä elokuvassa, no ensinnäkin sehän on ihan selvää, että tässä on todella voimakkaat naisroolit, jos voi vielä puhua näin, että on naisroolit ja miesroolit. Nämä tämmöiset sukupuoliroolit ja sitten Me Too-kampanja, niin nehän on todellakin läsnä tässä elokuvassa varmaan lähes joka kohtauksessa enemmän tai vähemmän. Että sehän on kuin semmoinen pilvi tavallaan jokaisen kohtauksen päällä. Niin kuin kattoteemana. Ara, mitä Akka sanoi, kun harrastettiin 3 kimppaa viikonloppuna naapurin kanssa? Me too. Ohjaajana mulle, niin mä luotan aika pitkälti siihen niin kuin omaan fiilikseen aina siltä, että miltä tämän tarvii jotakin näyttää ja tuntuu, että sit, kun mä näen sen, niin sit mä tiedän, että se on toi. Yksi erittäin haasteellinen kohtaus tässä tuotannossa oli ehkä se kohtaus, missä Veera ja Miikka Janttila koreografioi tätä luisteluohjelmaa. Joten kohtauksen tarkoituksenahan on, että tämä koreografi saisi jonkinlaisen yhteyden tähän päähenkilöön, jolla on tapahtunut rankkoja asioita, ja että hän saisi sen yhteyden tämän liikkeen kautta ja saisi tämän päähenkilön, jota Veera näyttelee, niin ilmaisemaan niitä asioita ulos juurikin sen liikkeen kautta. Sitä päädyttiin lähteä tekemään aika sellainen impro-pohjalta, että oli tietysti jonkun verran tietoa siitä, että miltä se ohjelman alku tulisi näyttää sitten niissä luistelukohtauksissa, mutta koska he tapaa tässä kohtaa niin kuin ensimmäistä kertaa, niin eihän se voi olla niin kuin automaattisesti se sama juttu, että toisaalta sitten haluttiin näyttää
mitä se työstö on, kun taidetta tai tämmöistä luisteluohjelmaa lähdetään tyhjästä rakentaa. Et siihen liittyy paljon kokeilua ja paljon virheitä ja paljon semmoista elostelua, minkä kautta sitten lähtee muovautumaan. Ja jotenkin se on symbolista myös sen suhteen, miten tämä kohtaus sitten loppujen lopuksi muotoutuu. Se on nyt hyvä, mutta sitten mitä voi mennä niin tuonne päin sitten, mistä ointi niin leissassa ja miten Roope sen ohjasi, niin sehän oli semmoinen yhteistyön lopputulos, että siinä näyttelijät improvisoi, kuvaaja tarjoaa mahdollisuuksia, että jos kamera pyörisi vaikka näitä ympäri, ohjaajalla oma toiveet. Että se oli täysin niin kuin siinä mun mielestä kiteytyi ehkä siinä kohtauksessa se, että sehän on niin kuin se, jos mikä on yksi niistä monista kohtauksista, joka on semmoisen yhteistyön lopputulos. Hirmu hyvä suoritus oli. Mä olin kauhean taitava. Tää on vähän paha, kun opetellut kaikkia muuta paitsi jarruttamista ei niin kauheasti, niin sitten jos on kova vauhti, tai ylipäänsä minä en pysty jarruttamaan muuta kuin pyörähtämällä. Ja sitten jos on kova vauhti, niin ei voi pyörähtää, eli sitten ei voi jarruttaakaan. Joo, kyllähän meidän piti tehdä tästä elokuvasta myös tietynlainen prinsessa-elokuva, että kyllähän se niinku tekijätiimistä kaikki ne, jotka on ollut estetiikkalajien parissa itse, niin kyllähän kaikilla on myös se palava rakkaus ja semmoinen intohimo ja on melkein pakko mielen näitä lajeja kohtaan, että onhan niissä jotain niin hienoa. Ja kyllä sitä piti tuoda esiin tässä elokuvassa myös. Me päätettiin heti alkuun, että kisakohtaukset täytyy olla hienon näköisiä viimeisen päälle. Kilpailupuvut, meikit, kaikki se, mitä estetiikkalajeissa niin kun näkyy ulospäin, kaikki se hienous, niin se pitää näkyä isosti. Ja vedetään mieluummin vaikka överiksi kuin liian vähän. Et kyllä mä uskon, että katsoja tulee näkemään tästä just sen palon, mikä meillä on kaikilla ollut. Mä tapasin Nina Korennon semmoisen lyhyt elokuvan kuvauksissa kuin Amme. Ja sillä oli tosi hieno oma tyyli ja oma touchi asioihin. Ja mä sain vähän sen käsityksen, että on aika kiireistä hänen elämässään ja puntaroin sitä, että otankohan mä yhteyttä vai enkö mä ota, että onko siinä nyt vaan liikaa. Kyllä mä sit otin ja kyllähän sitä käytiin sitä keskustelua heti sitä alusta, että apua, tää on aika tiukka aikataulu ja muuta. Mutta kyllä Nina sit halusi lähteä kuitenkin mukaan. Ja tässä on sama juttu, että miltä näyttää ihoa vasten ja miltä näyttää sit, kun siellä on niinku alla. Missä se oli se sininen? Toi sininen tuolla. Ja se tulee heti se kuvio kyllä paremmin esiin. Ja tää torsoa vasten tätä V-tä paljon, sillä lailla, että sieltä voisi kuultaa läpi nyt sitä sinistä. Ja sitten kun oli ensimmäisiä palavereja, missä oli vähän enemmän niin kuin eri osa-alueiden ihmisiä tapas ja muuta, niin kyllä me sitten tajuttiin aika nopeasti, että tämän elokuvan puvustus ei ehkä voi olla yhdellä ihmisellä kokonaan, että se on vaan niin heavy homma, varsinkin pienellä aikataululla. Sitten päädyttiin siihen, että koska Nina on tämmöinen todella niin kuin taiteilija, niin että Nina pitää huolen sit näistä kaikista niin kuin hienoimmista just luistelupuvuista ja muista, että ne tehdään viimeisen päälle. Ja sitten me otettiin mukaan Tiia Helen, joka on sitten taas vaatealan ammattilainen muuten, niin hän oli sitten parempi tämmöisessä, niin kuin, että haalitaan iso kasa asioita jostain, normaaleja vaatteita tai muuta, ja hän on hyvä niin kuin arkityylien ja muiden kanssa. Tämä on teidän ensimmäinen luistelupuku. Ehkä joskus 7-8-vuotiaana mä oon sen vetässyt päälle, niin kuin näkyy. Mulla on hienot luistimet myös, katsotaan. Voisi olla joku sirkusteemu tässä. Kyllä. Koska elämä on sirkusta. Ja mulla on muutama semmoinen niin tavarapuvustuksen lisäksi tuossa, mitkä mulla oli itsellä voimistelijana aina mukana ja nyt ne on tässä leffassa samalla lailla. Niin ne on semmosia, että ei kukaan varmaan kiinnitä niihin huomiota tai tule miettineeksi, mutta ne on semmosia pieniä hauskoja läppiä itselle.
kuvataan pukkatyttöjä. Ne tulee aina kisasuorituksen jälkeen, koska tämä on niin huippuluistelijat, että on saanut hirveästi pehmoleluja ja pukkia. Niin nämä tulee keräämään pukkatytöt. Yes. Tehdään yksi vielä nopeasti. Avustajaluistelijat tuli jo mun kautta. No monet tutut tietenkin, kun noissa luistelupiireissä pyörii, niin oli tosi kiinnostuneita ja kaikki. Jos ihan sano vaan, jos tarvii jotain, niin siinä vaiheessa, kun sitten otti yhteyttä, että hei, tarvittaisiin nyt tämän ikäisiä luistelijoita tona päivänä tonne. Ja mulla soi puhelin taukoamatta, kun ne vanhemmat sieltä soittelee, hei, mulla voisi tulla se, hei, vielä pääseisikö sekin, ja monta mahtuu vielä, ja käykö, jos se tulee. Ja sitten oli tämä muodostelmajoukkue tietenkin, tuli mun kautta kanssa, ja itse asiassa oli yksi joukkue, jossa minä olen itsekin luistellut aikoinaan, niin oli hauska, että tuli nyt tämmöinen vanha joukkue sitten niin kuin kaukaisuudesta. No pienet jääkiekkoilijatkin itse asiassa tuli jo mun kautta. Et se oli itse asiassa, että yksi luistelu maailmassa oleva tämmöinen äiti, niin hänellä oli tietenkin lapsi, joka luisteli, niin sitten sen kautta tuli sieltä ja yhtäkkiä löytyi näitä kontakteja joka puolelta. Vaikka mä ajattelin, että mä oon jo vähän niin kuin ulkona tästä luisteluskeneestä. Minä olen nyt maskissa ja tänään kuvataan 3 mun kohtausta. Mun rooli on siis semmonen geneerinen jääkiekkomaalivahti, joka pyörii täällä käytävillä ja etsii rakkautta. Mulla itsellähän on 14 vuoden mitalta urheiluhistoriaa jääkiekon parissa. Jääkiekko oli pitkään semmoinen asia, mitä mä halusin tehdä aikuisiällä ja ammatikseni. Ja ne ovet sitten ei auennut ja monen mutkan kautta päädyin elokuvaan. Mutta tässä freeskateissa on niin kuin nastaa se, että kun on niin tuttuja ympäristöjä, missä on viettänyt nuoruusvuodet, niin sitten jotenkin pääsee sinne takaisin ja elää sitä sitten tämän tarinan varjolla. Kyllä sitä vasta sit kuvauksista tajus, että kuinka henkilökohtaista tämä on, että sitä jotenkin palasi ihan siihen huippu-urheilijamoodiin ja huomasi, että pääkopassa alkoi pyöriä samat asiat kuin silloin, kun urheili itse hyvässä mielessä ja pahassa mielessä, että sitä jotenkin välillä, mulla ei ole ikinä käynyt silleen, että mä menisin jotenkin roolini kanssa ihan niin kuin sekaisin, että mikä on tosielämä ja mikä ei, mutta kun tavallaan on käynyt ton kertaalleen läpi ja toi on ollut jokseenkin mun elämää, niin kyllä ne meni vähän sekaisin. Ja puhuin myös Tean ja Saaran kanssa ja ihan samoja fiiliksiä. Olihan se projekti muuttua voimistelijoista luistelijaksi, mutta mulla oli alusta sellainen olo, että mä pystyn tekemään sen, koska kuitenkin, jos sulla on ylipäätänsä mitään urheilutaustaa, niin se helpottaa toisen urheilulajin oppimisessa. Ja sitten voimistelu ja luistelu on jo niin lähellä toisiaan, että niin kuin jotenkin semmoinen liikekieli on sama. Niin se oli jo silloin 2014, kun mä päätin, että mä haluan tehdä luisteluleffan, niin silloin aloin jo luistelee. Ja mä otin heti mukaan Tea Siltasen, joka on hyvä ystävä teinivuosilta ja hän on muodostelmaluistelun huippu itse. Pyysin häntä heti kättelyssä mukaan ja sitten me alettiin luistelemaan yhdessä ja Teija on periaatteessa opettanut mulle koko semmoisen perusluistelun. No, lähtötilannehan oli se, että Veeralla oli semmoiset varmaan jostain kaupasta ostettu halpisluistimet. En tiedä, voiko niitä luistimiksi edes kutsua, ainakaan tälleen omasta näkökulmasta, mutta hankittiin kyllä ihan kunnon luistimet heti alkuun. Sitten alkoi uudestaan tämä koko opettelu, koska se oli oppinut jo vähän niin kuin niillä kämäsillä luistimilla luistelemaan. Ja loppujen lopuksi me treenattiin aika paljon kaikkea muutakin kuin vaan luistelua. Kovasti ja me oltiin silleen, että joo, että kyllä me nyt laitetaan sut tekemään joku hieno temppu sillä ja teet jotain voimisteluliikkeet, luistimet jalassa ja jäällä. Mutta no ei se nyt ehkä ole niin realistisesti loppujen lopuksi. No sitten mä halusin aluksi nähdä sen niin kuin just jäällä, että miten se siellä vetää, mikä se lähtötilanne on. Että pystyy sitten sanoa, niin kuin, että mihin me ehkä voidaan päästä. Vuonna 2017, kun mä olin saanut lapseni, niin siitä lähti semmoinen niin kuin suoraan
kunnon treeniputki. Meillä oli muistaakseni teidän kanssa silleen, että ihan viimeinen vuosi, tai olisiko puoli vuotta, oli semmoista intensiivitreeniä, että me niin kuin ihan kerättiin jotenkin kuntoa itsellemme takaisin. Ja sitten käytiin jäällä useammin. Sitten alkoi ihan viime hetkellä myös semmoinen niin kuin tavallaan, että mä aloin venyttelemään yhtä rajusti, kun mä venyttelin voimistelijana. Että se oli semmoista jatkuvaa. Ja se oli jännä huomata, että selkä ei palautunut ikinä raskauden ja pienen lapsen jälkeen. Mutta jalat sai niin kuin melkein samaan kuntoon kuin voimistelijana. Kyllä oli semmoisia vaiheita, että varsinkin jos ei sinne jäälle päässyt koko ajan, niin kyllä tuli semmoisia, että ei tämä niin kuin mene eteenpäin, että mä saan luistella eteenpäin, mutta ei sillä vielä niin kuin tehdä hirveän jotenkin uskottavaa roolia. Mutta se oli varmaan sitten, niin kuin kaikessa menee aina, että kun se deadline paukkuu, niin sitten se kehitys tapahtuu jotenkin ihan viime tingassa. Ja sitten musta tuntuu, että se luistelu mulla vielä kehittyi siinä kuvausten aikana, koska oli jäällä ihan koko ajan. Ja me otettiin sitten tavoitteeksi jossain vaiheessa, että niinku jotain askelsarjoja tekee itse. Ja siihenhän me päästiinkin sitten loppujen lopuksi. Me ei pistetty ketään muuta dietille, mutta teidän kanssa päätettiin, että me itse vedetään semmoinen, että me tarvitaan se psyykkisesti se sama epämukava olo, mikä oli silloin. Ja se oli sitten semmoinen, että me ei aloitettu sitä liian aikaisin, että me päätetään, että se oli viimeinen puoli vuotta varmaan semmoinen, että kevennettiin ruokavalio aika rajusti ja sitten liikuttiin niin paljon, että se sitten onnistui hyvin silleen rauhallisessa tahdissa puolen vuoden sisällä. Itse asiassa meni paremmin tämmöinen painonpudotusoperaatio kuin silloin teininä, koska silloin teininä, kun sulla ei ollut ehkä tietotaitoa tai sä olit ehkä liian pelokas, niin sit sä jotenkin turvauduit tosi äärimmäisiin keinoihin ja todella epäterveellisesti. Ja nyt tuntuu, että se meni vaan silleen niin kuin ruokavaliokorjauksella ja sillä, että se oli tosi kevyesti ja niin jätti kaiken turhan pois. Vaikka kyllä täytyy sanoa, että sitten kuvauksissa, kun kuvaukset oli 3-4 kuukautta jatkunut ja sitten vasta alkoi nämä niin kuin pahimmat koreografiakuvaukset ja tämmöiset niin kuin rajummat kilpailut ja muut, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä heitti päästä välillä. Ja muistan sen yhden treenihallin, missä tuntui, että sydän jätti välillä lyömättä ja pyörytti aika rajusti, niin sitten tajusi, että okei, nyt tämä on mennyt taas ehkä sit liian pitkälle. Tuossa samalla arenalla on käynyt pari päivää sitten naisten MM-finaali jääkiekosta ja se jää on myös sen näköinen. Ja siinä on hyvä mennä tälleen puolikuntoisena tekemään taiteellista koreografiaa. Metro-areenan jäähallissa tuli melkein pieniä loukkaantumisia. Siellä oli just käyty naisten MM-kisojen loppusohimiset siinä keskialueella ja niin siinähän mun piti tehdä sitten vaikeimmat temppuni tai yrittää tehdä mun temput ja siinä vaassa sitten tuli levittyä pari kertaa aika pahasti silleen, että rutisi luut. Mä en edes haittaa se niinku fyysinen puoli, vaan se, että sit mä en halunnut alkaa pelkää Mulla on ihan sama kuinka musta mä oon, mutta niinku haluais vaan tehdä toi ja saada se tehty ja sit mä tiedän, että se odottaa huomenna ja ehkä jos tässä on joku 1 miljoona jäänajoa välissä, niin on se vähän turvallinen. Ei mulla noin ulkoneva loukkalu ole, vaikka se onkin. Siis se on ne pehmeä pallo. Ja sitten siinä alkoi pelkäämään vielä sitä jäätä. Se oli varmaan isoin negatiivinen semmoinen, että syntyi taas semmoinen pelko jotain tiettyä liikettä kohtaan tai jotain tiettyä asiaa kohtaan, niin sitten siinä palautui asioita menneistä, semmoisia negatiivisia fiiliksiä, että kun joku ei vaan lähde onnistuu ja sitten urheilijana sä helposti kehität sitten pelon sitä asiaa kohtaan ja sitten se saattaa jäädä jäkittää niin kuin pitkäksi aikaa ja sitten se lähtee tavallaan kierteellä huononee se asia, niin se oli semmoinen iso negatiivinen semmoinen, että hyi, tää oli tällaista ja sitten jotenkin mulla pitkään, kun sai roolin purkitettu kuitenkin
muuten tosi niin kuin jotenkin hyvällä fiiliksellä, niin sitten se oli semmoinen, joka jäi kaivelee. Ja sitten mä yritin koko ajan toistella itse, että sä et ole enää urheilija, että tää on elokuva ja tää on kulissia ja sun ei tarvitse niin kuin sun ei tarvitse saada jotain täydellistä suoritusta, että se voidaan huijata 100 eri tavalla ja stuntti on tulossa myöskin tekemään niin kuin vielä oman panoksensa. Niin se mä huomasin, että se ei ollut itsessään niin kuin se liike tai mikään muukaan, vaan se oli just se psyykkinen, se, että sulla jää pakko mieleen johonkin yhteen asiaan, joka ei onnistunut tai joka ei ollut täydellistä. Että mulla on verta keskellä persettä ja sitten tajuttiin, että mulla on mennyt mun oma terä tosta perseestä läpi. Se on kyllä ihan normi accidentti kai luistelussa, mutta sellainenkin vielä näytti vähän rivolta. Me laastaroitiin sitten täällä tyttöjen kerran. Tätä mun revennyttä perseoskea. Mitä sä esität tässä elokuvassa? Tai ketä? Saanko mä valjastaa sen? Saatais meitä. Suomalaista valmentajaa tai tolusteluvalmentajaa. Mä oon paljon itse valmennettavana monen valmentajan kanssa, niin se on mulle tuttu. Millaiseksi sä koet tämän leffan teemat ylipäätään? Tässä on aika rankkoja juttuja kuitenkin ton. En ole itsekään en ajattele, että se on rankka, vaan siinä on hyviä teemoja ja hyviä voimauttavia teemoja ja kiinnostava sisältö. We're going to the World Champs! Me ollaan tänään tekemässä taitoluisteluarviointikohtausta. Kaikki me ollaan varmaan istuttu pikkutyttönä ja poikana niin katsomassa televisiosta taitoluistelukisoja ja sitä pistearviointihetkeä, kun se suoritus on ohi ja se jännitys tiivistyy ja sitten ne tunteet purkautuu ja mitkä ne tunteet on. Niin siihen tavallaan, tämä on niin kuin varmaan yksi tämän elokuvan highlighteista. I'm so proud of you. Hyvä, kiitos. No mähän oon dikkaillut Veera ja Roopen tekemisiä jo niin kuin tovin, koska heissä on sitten jotain samankaltaista tuossa tekemisessä kuin meidän tekemisessä. Samalla lailla niin kuin pariskunta tekee yhdessä ja vähän tulee eri kantilta tähän elokuvabisnekseen ja semmoisena niin kuin haasteena roolissa. Ja vaihdettu ajatuksia siitä, mitä tämmöinen niin kuin independent elokuvan tekeminen on ja miten sitä voisi tehdä niin kuin hyvin ja paremmin. Me kaivattaisiin semmoinen independent elokuva, joka on oikeasti tosi hyvä. Eikä se ole liian genre-leffa. Koska se miksi se niin tarttetaan tommonen leffa ja semmoista tekijää, niin se parantaa koko sitä elokuvakenttää ja sen elokuvan niin monimuotoisuutta. Ja se antaa myöskin uskoa siihen, että elokuvia voi toteuttaa ja tehdä muullakin tavalla kuin sillä perinteisellä tavalla, miten täällä elokuva ajatellaan täällä Suomessa. Et mä enemmän kaipaan siihen muotoon ja tekijöihin ja tarinoihin uskallusta sitten kuitenkin. Tälle on odotus tälle leffalle. Toivottavasti se täyttyy. Me kuvataan TV-studiokohtauksia. On ihan kiva päästä tekemään tämmöisiä nättejäkin meikkejä, kun ei taas hetkeen tehnyt. Kyllä se niinku eroaa tietyllä tasolla. No siinä pitää enemmän miettiä oikeasti teoreettisesti semmoista vähän lääketieteellistä näkökulmaa silloin, kun tekee niinku mustelmia ja muuta. Että tässä voisit vaan itse silleen miettiä, että mikä mun mielestä näyttää nätiltä. Mut sitten totta kai tässä pitää ehkä vähän miettiä myös sitä, että miten esimerkiksi joku TV-studion maskeeraaja olisi meikannut. Ne meikkaa myös eri tavalla kuin muualla ja sitten toisaalta miettiä myös, että sit toisiin kohtauksiin, että miten se roolihenkilö itse meikkaa. Olkaa hyvä! Tämän kokoisessa tuotannossa työryhmäkin joutuu heittäytyy välillä kameran eteen. Mun mielestä jokainen, ainakin halukas työryhmästä, sai roolin leffasta jossain kohtaa ja pääsin sitten ihan luontaisesti näyttelemään kameramiestä studio-olosuhteisiin. Oltiin Temosen studiolla, tehtiin siellä sellaista studiokohtausta ja sitten Temonen tuli tai Roope kysyi siitä ohimennen, että onko Temonen näyttelee ja se tuli sitten niin kuin tavallaan ohjelman tuottajana siihen mun taakke näyttämään, että nyt mennään vähän liian pitkälle. Ja hauskaa se oli kyllä päästä sinne kameran taakke, mutta ehkä mä oon parempi
Tai Elementissä, niin ehkä siellä kameran toisella puolella. Kiitos kaikille. I'm so sorry. Freeskating kuvakerronta on aika semmoinen, mä koen, että siinä oli aika semmoinen dokumentaristinen ote jossain mielessä. Että tavallaan tilanteet seurataan aika lailla niin kuin sieltä sivusta, mikä on silleen ehkä mun mielestä vähän mielenkiintoinen lähestyminen siihen, koska tavallaan ehkä miettii tuota aihetta, niin sitten haluaisi ehkä mennä aika lähellekin silleen sitä, mitä se päähenkilö tuntee. Mutta sitten toisaalta jos miettii, että toi on ehkä semmoinen maailma, mitä ihan hirveän moni katsoja sitten taas ei niinku ehkä pysty tavallaan ymmärtämään kuitenkaan, koska ei ole tavallaan kokemusta siitä niinku huippu-urheilijan elämästä ja mitä se niinku pitää sisällään, niin itse asiassa tuntuu aika niinku silleen loogiselta ratkaisulta, että lähdetään tekeekin tällaista aika niinku seurailevaa kuvakerrontaa. Mä jotenkin ehkä vähän pyrinkin, että se ei ole ihan hirveän niin kuin vauhdikasta se kuvaus jossain mielessä. Vaikka jotenkin voisi kuvitella, että urheiluleffa, että se oli jotenkin tosi vauhdikasta, mutta itse asiassa niin kuin haluttiin ehkä vähän enemmän keskittyä nimenomaan, että se taitoluistelumaailma, niin se on vaan se maailma, missä se oikeasti se tarina tapahtuu. Niin ei tavallaan ehkä haluttu lähteä ihan siihen taitoluistelumaailmaan mukaan, vaan nimenomaan mitä sen takana on ja siitähän se tarina niin kuin kertoo. Nyt on ehkä semmoinen leffa kyseessä, missä ainakin oman uran niin kuin tähän asti. Tämä on ehkä semmoinen elokuva, että tässä on ehkä eniten niin kuin huomattavissa se tyyli. Tai niin kuin siellä on tosi paljon semmoisia, siellä on ihan muutamia tavallaan juttuja, mitkä menee sen koko leffan läpi. Siellä on niin kuin väriteemoja, eli tarinan päähenkilö lähtee Venäjältä loikkaa Suomeen, niin punainen edustaa niin kuin sitä Venäjää, se edustaa menneisyyttä, se edustaa niin kuin ehkä se tavallaan edustaa sitä pahaa tässä elokuvassa. Sitten sininen, niin se edustaa Suomea, se edustaa sitä tulevaisuutta ja ehkä semmoista niin kuin toivoa. Jotain muutosta, mitä se päähenkilö haluaa, mutta se ei ihan ehkä uskalla. Tai tämän elokuvan aikana se niin kuin käy läpi sen prosessin, että se uskaltaa ottaa sen loikan sinne tulevaan ja jättää sen menneisyyden irti. Toinen semmoinen vahva, mikä kulki siinä mukana, niin on ihan niin kuin semmoinen tavallaan länsimainen lukutyyli, että se niin kuin tavallaan vasemmalla kuvassa on niin kuin menneisyys ja sitten tavallaan oikealla kuvassa on niin kuin tulevaisuus. Ja koska se on niin kuin tavallaan hahmo on just vähän siinä menneisyyden ja mitä tulevan pitää, niin niiden tavallaan välissä tämän koko leffan ja niin kuin kamppailee niiden asioiden kanssa. Sen lisäksi, että se luisteluiden koreografiointi jännitti, tai oli semmoinen haastava juttu, niin sitten myös se, että miten me sitten päädytään ne jutut oikeasti kuvaamaan. 71 I10. Kuva. Mikon kanssa tätä puitiin silloin hirveästi, kun storyboardattiin leffaa, että mennäänkö siellä Dollin kanssa mukana vai onko se Mikko sitten, joka luistelee siellä vai minä ohjaajana vai miten tämä toteutetaan. Ja se aika nopeasti sitten niiden ensimmäisten kuvauspäivien aikana alkoi jotenkin kiteytyä vielä se, että miten tämä haluttiin kuvata ja toteuttaa tämä leffa, että haluttiin olla laajoissa kuvissa sitten jotenkin nähdä se koko actioni siinä kuvan sisällä eikä just leikkauksen kautta välttämättä. Niin se sitten nosti haastetasoa ehkä vähän näyttelijöiden osalta ja varsinkin Veeran. Eli toistoja tuli aika paljon, mutta se oli aina se arvosta, koska niin kun sä harjoittelet jotain juttua, niin joka kerta sen jälkeen se on vähän parempi. Se oli vähän niin kuin tanssin koreografi justiin kamera ja sitten näyttelijäsuorituksen välillä, että miten se saadaan niin toimia ja silti pidettyä se estetiikka, mitä leffaan lähtiin hakemaan ja sitten niin ettei tarvinnut uhrata sitä näyttelijän suoritusta sieltä teknisistä syistä, että saatiin ne palat loksahtaa kohdalleen. Paitsi toi etukäsi, mitä mä tein sillä. I've got the power. Yeah. Jotain loikkaa. Power. No niin, se on tässä. Ruoka. Kesäkuun
päivä ja ihanaa päästä taas ystävien kanssa työstään. Tämä ei tunnu työpäivältä, tämä tuntuu niin kuin lomalta. Veera Vesila. Olemme Talousmaailman studioilla. Tervetuloa. Tänään on viimeinen päivä, outoa sanoa, jos ei ota tunteja ja muutamaa jäällä tapahtuvaa juttua, jotka siirrettiin elokuulle, niin niitä laskuun. Päivän numero 51. Siltä mä vähän näytänkin. Mut yritetään raiskata rekassa ja sitten monailla jossain hotellihuoneessa. Tälleen. Väkivalta on aika keskeinen asia tässä elokuvassa ja tämän päähenkilön matkassa. Mulle itselle oli tärkeää, että sitä lähestytään jotenkin semmoisesta ei action-elokuvan näkökulmasta, että se kun sä tönäset toista tai lyöt toista, niin se oikeasti sattuu ja sillä on seurauksia, niin henkisiä kuin fyysisiä. Samalla tavalla kuin urheilua käsitellään tässä elokuvassa, niin haluttiin käsitellä sitä väkivaltaa myös, että se on jotenkin aitoa. Ja aika pitkälti nämä kohtaukset sitten, missä sitä oli, niin niitä lähdettiin näyttelijöiden kanssa rakentaa sillä, että meillä oli tiedossa mitä skriptissä on, mutta sitten ei niinku menty skripti edellä niitä kohtauksia, vaan ehkä enemmänkin sillä, että mikä se näyttelijöiden fiilis oli siitä, että mitä lähdetään tekemään, miten se on turvallista tehdä ja miten se sitten siinä kohtaa, kun tarina kumminkin kuvatessa elää ja sinne löytyy uusia juttuja, että sitten se soveltuu siihen sen hetkiseen ideaan siitä, että mitä tästä loppuviimeksi sitten tulee, ettei jää roikkumaan jotenkin siihen ideaan, että mitä joku kohtaus olisi ollut jossain vaiheessa käsikirjoitusta. I'm stopping soon. I need a break. Sitten just kun tämmöiset väkivaltakohtaukset tai hyväksikäyttökohtaukset tai muut aina läheni, niin sitten alkoi vasta tajua, että mitä me tässä käsitellään ihan oikeasti. Ja että miltä tämä tulee näyttää ulospäin. Että sitä ennen oli, tai niitä kohtauksia ennen oli aina ollut siinä kuvausputkessa ja kuplassa ja tehdään leffaa. Ja sitten kun sä tosiaan joudut estraadille itse tekemään, ole joko uhrina tai sitten hyökkäämään toisen sen kimppuun, niin se on sellainen, ne on niin kuin hurjia fiiliksiä, mitä sä käyt läpi. Sitä varmaan myös, kun kuvaukset oli pitkä prosessi, niin sitten kun muutamat tämmöiset uhrikohtaukset oli tullut jo tehtyä ja sitten niitä vaan tuli, niin itse jotenkin alkoi jo tottua siihen ja ehkä sitten kuitenkin, kun on myös tuottaja, niin sulla on ohjat käsissä tietyllä tapaa, että sä oot myös tavallaan itses pomo, niin ne ei tuntunut ehkä silleen niin pahalta. Niin sitten mä muistan kyllä, että itse asiassa vastanäyttelijöillä, jotka joutuu käymään mun kimppuun, niin niille ei ollut kauhean kivaa. Että mä huomasin kyllä, että vastanäyttelijäni joutuivat käymään aikamoista kamppailua itsensä kanssa, että pystyi tekemään uskottavasti hirmutekoja. Ai. Viimeksi vähän fiilisteli sitä, pääsee pois, mutta sitten tuli heti aika semmoinen haikea olo. Ei ehkä haluiskaan pois. En mä tiedä, kyllä sit rupeaa olemaan aika väsynyt. Se on monen asian summa, ei pelkästään tämmöinen. Tämä on tämmöinen, että aika paljon energiaa vie. Tekee kuitenkin niin viimeiseen asti. Silloin kun antaa kaikkensa, niin tietää kyllä, että siinä väsyttää sen jälkeen. En tiedä. Onhan siellä vielä jotain tulossa. Me on kuvattu stuntteja, harjoituskohtauksia ja edessä on vielä kisakohtauksia, vähän lisää harjoituskohtauksia ja kisakohtauksia. Hyvin menee. Aika moiset ulkomaan puvustukset meiltä. My name is Luna Hendricks. I'm from Belgium. I'm a figure skater at high level. I competed at Olympics, Worlds and European Championships. Mä sen olin bongannut kun se on Suomessa käynyt kilpailemaan Finlandia Trofia muun muassa, niin se erottui silloin jo niin kuin
monta vuotta sitten siinä sen notkeudella. Ja se teki semmoisia liikkeitä, mitä muut ei niinku tee. Sillä oli jotain ominaista tai ominainen juttu, tapa tehdä tai joku oma tyyli. Niin silloin mä ehdotin jo sitä Veeralle. Ja sanoin, että tehän näyttäisitte ihan samalta sitten jäällä, kun vaan laittaa samat meikit ja hiukset ja puut ja muut. Ja sitten siinä Tea oli vielä kiinnittänyt huomioon siihen, että Lunan liikekieli oli samanolosta ja jokseenkin ehkä luisteluvoimistellullista, siis silleen, että hän on todella notkea. Että mä pystyn tavallaan, mitä mä pystyn tuomaan itse tällaisen huippuluistelijarooliin on just se notkeus, koska luistelijat on niillä ehkä se kuitenkin se pääpaino on hypyissä ja muissa siinä omassa lajissa ja se notkeus on niille semmoista niinku ekstraa. Sitten Lunasta varmaan jotenkin, kun mä aloin seuraa häntä, niin sitten alkoi tulee itse asiassa mun lempiluistelija myös, että luistelutekniikka ja kaikki oli tosi kaunista ja hieno esiintyjä muutenkin ja kauniit liikkeet. Ja mä olin sitten tosi innoissaan kanssa, että joo, että tää on meidän stuntti. Siinä palloteltiin kaikkia suomalaisia välissä, että ei me kuitenkaan saada sitä Lunaa ja muuta. Ja sitten päädyttiin laittaa hänelle mailia ja sieltä eikin kuulunut takaisin. Sitten me jotenkin luovutettiin, että ehkä tämmöinen ei kiinnosta tai ehkä semmoista ei saa, että joku sponsori voi sanoa, että näin ei tehdä. Ja sitten kuukausien jälkeen tuli viesti, että apua, että tämä teidän sähköposti oli mennyt spämmiin ja että totta kai tämä kiinnostaa. Sitten se lähti käyntiin se keskustelu tästä stunttiroolista ja siinä sitten tuli vielä monen kertaan järjestettiin kuvaukset ja sitten Lunalla hajosi paikat, niin kuin kaikilla huippu-urheilijoilla hajoaa koko ajan. Et tuli jo semmoinen epätoivo, että saadaanko me ikinä Lunaa Suomeen. Päätettiin, että saadaan lisäaikaa sillä, että elokuva aletaan leikkaamaan ja käydään kuvaamassa muutaman päivän aikana sitten avustajien kanssa yleisökuvia ja tuomarikuvia sinne väliin, että se niin kuin kiteytyy vielä paremmin sitten meille, että mitä sieltä oikeasti uupuu. Ja sitten siinä kohtaa jo elettiin lokakuuta, niin sitten alkoikin tulee hyviä ennusmerkkejä tuolta Belgiasta, että ehkä tämä nyt toteutuukin. Ja vuoden viimeisinä päivinä, just ennen joulua, niin saadaan Luna Hendriks Suomeen koreografinsa kanssa. I was so excited when Rope and Vera emailed me to invite me for this filming. Yeah, I think it's an amazing opportunity and I'm very excited. I didn't know what to expect from this all, but yeah, everybody was so kind and the crew was amazing. I'm used to that people are watching me, like a whole crowd watching me alone on the ice. But with a camera in front of you, it's different because yeah, it's so close and you don't have to think about it because otherwise it will not be as good as it normally will be. Luna pelkää, että hän ei vieläkään pysty tekemään kaikkea, koska on ollut paljon loukkaantumisia. Ja se oli niin kuin viimeisen sekuntiin asti semmoista jännittämistä. Ja sitten mä muistan sen hetken, kun se ensimmäinen kolmoshyppy tärähtää täydellisesti jäähän ja on se, että jes. Ja Lunalla oli itsellä ihan sairaan hyvä fiilis ja me tajuttiin, että se näyttää ihan samalta kuin minä ja kaikki liikkeet näytti täydellisiltä. Ja Lunalla oli kivaa ja sitten koreografi Adam oli vielä kaiken lisäksi niin kuin ihan huippu ja koreografioi paljon niitä luistelukohtauksia. Niin se oli jotenkin, tuntuu, että sä halusit jotain ja sä sait niin kuin miljoonakertaisesti sen, mitä sä pyysit, niin se oli mahtavaa. Lopulta se meni sitten jotenkin kaikki just niin kuin piti. Oli aika rankkoja päiviä kaikki ne siirtymineen, mutta Hendriks kyllä toi elokuva on niin paljon production valueita ja toisaalta olympiatason luistelija, niin se about meni sillä lailla, että me laitetaan kamera tuohon ja hän veti ykkösellä, kakkosella juttuja purkkiin, että oli ilo työskennellä hänen kanssaan. Ja toisaalta oli upeata myös, että me saatiin sitten ennen vuodenvaihdetta elokuva purkkiin, että se oli tämmöinen ympyrä sulkeutuu fiilis
aloittaa tammikuussa ja lopettaa joulukuussa. Iso kysymysmerkki tässä elokuvassa oli sitten luonnollisesti, jos saadaan nämä jäähallit käyttöön, mites sitten nämä ihmiset, että tämän kokoiseen suomalaiseen independent-elokuvaan niin voi olla vaikea kiinnittää satoja avustajia sinne katsomaan. Pelastavaksi enkeliksi osoittautui Jani Löfman, meidän VFX supervisor, jonka kanssa lähdettiin heti esituotannon alusta asti pohtimaan sitä, että mitenköhän tämä asia olisi jotenkin järjestettävissä. On paljon VFX:ää tiedossa. Kaksi. Koko elokuvassa. Joo. Niitä on kyllä pitkä lista. Backdroppeja, clean plateja otettu hulluna. Paljon pitää tehdä yleisöä. Paljon pikkupoisteja. Meillä on tarroja seinissä, pukukoppien numeroita, mainoksia on 1 miljoona mainosta kaukaloissa, jäähallien niin sisäseinissä. Kaikki pois. Jäässä on mainoksia, se on kivaa kohe jään alla nimenomaan. Sitten mitähän muuta. Niin, no joo, no 3D-hallit pitää tehdä. Meillä on Suomesta semmoinen 14-15 henkilöä, itsenäisiä VFX-artisteja, jotka työstää kohteita, ja sitten on tuolla Georgiassa meillä on isoja kuvia työstössä, ja en vielä tiedä, että miltä ne tulee näyttämään, mutta kyllä Janin standardit on niin korkealla näiden meidän efektijuttujen suhteen, että on täysluotto siihen, että sieltä tulee aika kultaa. Kyllä kaikki, mitä tässä käsikirjoituksessa on tai elokuvassa on, niin on niin semmoista, mitä tapahtuu. Että mikään ei mene niin överiksi siinä. Että ehkä mulla eniten kunnon alkusysäykset siihen oli mun omat ja ystävien mietteet syömisongelmista ja ne kokemukset ja ne niin kuin, tavallaan traumat, mitä jäi ehkä omasta urasta, vaikka niistä oli päässyt yli. Ja mä oon kokenut, että mä oon niin kuin ihan täysin, että mulla ei ole mitään ongelmia jäänyt sieltä, niin kyllä siinä prosessoinnista meni niin kauan. Ja sitten kun jakaa kokemuksia muiden luistelijoiden tai voimistelijoiden tai ballettitanssijoiden kanssa, niin kaikilla on se sama aina. Että se ulkonäkö, paine ja se, niin kuin, että sä oot vuosia jollain minimaalisella dietillä, niin kyllä se vaan vaikuttaa pääkoppaan ja joka paikkaan aika rajusti. Sitten mullahan se meni niin pitkälle, että mun kropassa kävi ihan tämmöinen totaalinen hormonikato, että katosi kaikki naishormonit kehosta tai ne ei toiminut ollenkaan, mikä oli tosi semmoinen jotenkin todella niin kuin raskas kokemus. Sitten olin onnekas ja kaikki palautui ja sain asiat toimimaan ja nyt olen todennut myös, että voin saada lapsia ja muuta, mutta kyllä jäi semmoinen, että mitä jos mä olisin mennyt askeleen verran pidemmälle ja mulla ei olisi ollut mitään mahdollisuutta esimerkiksi saada lapsia tai muuta. Sitten mä muistan myös, kun mä kävin lääkärissä asioista ja mä sain pienen hormonikuurin silloin, niin lääkäri vaan sanoi, että hyvä, että tulit nyt, että seuraava askel olisi osteoporoosi, mikä olisi tullut ihan lähiaikoina. Ja se on sitten taas semmoinen, että sulla on sitten 90 ihmisen luusto sen jälkeen. Se olisi myös ollut todella kiva 18-vuotiaana. Mä toivon, että elokuvani, että vaikka se ei nyt ole suoranaisesti nuoremmalle väestölle tehty, niin se löytää sitten jotenkin aikuisuuden kynnyksellä olevia lajiharrastajia myös ja sitten heidän perheitään, ystäviään sillä tavalla, että elokuvan tehtävä on myös tehdä helpommaksi joistain asioista puhumiset. Ja mä toivon, että tämä nostaa sillä tavalla asioita pöydälle, että niistä kyetään ehkä keskustelemaan sitten vähän helpommin, avoimemmin.
me tiedetään jo se prosessi aika hyvin, mutta asiat lähtee käyntiin, niin sitten ne lähtee vähän suurenee ja rönsyilee ja sitten se menee koko ajan vaikeammaksi pitää kasassa, mutta sitä vaan yrittää repiä itsestään sen kaiken, jotta lopputuloksesta tulisi hyvä. Ja täytyy sanoa, että nyt oltiin jo niin kuin ihan äärimmäisyyksissä, että öisin olisi hyvä nukkua vähän enemmän kuin 3 tuntia ja se olisi hyvä, että ehkä ei saisi semmoisia puolikkaita sydänkohtauksia kesken tuotannon. Oli meidän varmaan vähän liikaa hommaa kuitenkin. Hei, täällä ylhäällä. Tai todella outo kysymys, mutta onks ok, jos sitten puhutaan ihan hirveästi? Meillä on viimeiset kuvat menossa ja saadaan naapurikopissa otettua. Suuri kiitos. Että oli meille aikamoinen harppaus eteenpäin ja sitten kun se niinku standardeista kiinni pitäminen on meille tärkeä juttu, että ei tehdä niinku sinne päin, vaan että se pitää olla silti priimaa, vaikka se olisi muulla tavalla tuotettua asiaa, niin se kyllä toi omat haasteensa tässä matkan varrella. Mut elokuva yleensä projektina antaa just niin paljon, kun sä annat sit vastavuoroisesti sille, ja tää on kyllä hyvä esimerkki semmoista tuotannosta, että mitä enemmän sä jotenkin uskoit siihen, että se toteutuu ja sit oot valmis antaa about kaiken sen puolesta, niin se kyllä niin maksaa takaisin. Elokuvassa on kuitenkin niin paljon kaikkia semmosia asioita käsiteltynä, niin kuin hyviä ja huonoja niin kuin kilpaurheilumaailmasta, mitä mä nyt sanoisin. Niin, että ne pystyisi samaistumaan niihin fiiliksiin sillain, että joo, just tollain se menee ja sillä niillä tulee kylmät väreet siitä, kun ne katsoo sitä elokuvaa.